veikkaan, että nyt lähdetään vaan niittaa jengiä, kerää tavaraa, saadaan expaa, koska ei tässä nyt oikein muu auta. Sä oot 45. Hetkonen, pistetään noin tohon noin, ja mä oon tosi pahoillani. Mut kun on tehtävä tää. Surullista. Haluatko olla yksi sarvinen? Noin. Ja siitä sait. Hyi kauhea, kun ne kuuluu läheltä. Oh, sweet baby Jesus. Auki saadaan sitten. Saadaan me nyt se Fjörch. Yes. Siitä on hyvä lähteä sitten. Jaha. Kiva tietää sun leveli. Se nyt ei, nyt se ei ole olennaista. Sä oot, sä oot 90. Kuulette, kun mun aivot raksuttaa. Saanpa vedettyä tänne asti. Vierasti klub. Ahaa! Ahaa, hei, mikä sä oot? Voitais tehdä tota... Tehdäs pari polaa samalla. Noin. Älä mene karkuun. Kaveri. Saisit vielä turvallisemmassa paikassa. Se lokkikin häipy. Sä oot 50. Joo, ehkä mä nyt kuitenkin sitten juoksen ton 90 luokse ja katsotaan. Joku sen kuitenkin vielä syö jossain vaiheessa, mutta hetkonen, nyt se maila tänne. Noin. Haijaijaija! Menee tää ilta näinkin. Bye, have a great time! No, no! Älä mene sinne rekseihin. Se meni sinne rekseihin. Koht mäkin on siellä. Okei, sä oot entinen. Kattellaan se 50. Ellei se nyt lähtenyt karkuuksi näkin, kun mä hakkasin se kaveri. Parser. Okei, sä oot edelleen siinä. Jos sut sais vähän helpommin. Pysynyt pentereen. Hei, oikeasti. Mä haluan olla sun kaveri. Stop. Ei, se menee rekseihin myös. Älä mene mut... Älä mene sinne. Tyhmä elukka. Oh god. Saanko mä nyt tollasen? Mihin asti se meni? Se on varmaan siellä Rexin suussa. Ihan niinku kaverinsa. Nyt mulle polaakaan. Se on menetetty. Ja toisaalta se on ehkä ihan hyväkin, ettei nyt ala kesyttää syötäväksi mitään, koska niin se käy kuitenkin.
Kai niin tuossa on lisää lihaa. Tehdään tota muutama pola. Noin. Ai niin, toi tarvii Heidi, eipä tehäkään enempää. Ja on sitä onneksi tossa, äkkiä sitä hakee lisää, mut varuiks. Yes. Taas sitten. Meillä on 4 metallia. 4! Nyt tossa on tätsi jo. Täytyy ne jo katsoa, jos tässä olisi jossain lisää. Noin, noin, noin. Leveli on stamina. Tuohon me tarvitaan kristallia. No okei, okay, no mortteli. Stone. What the fuck? Vieras mi stones. Emi old stones. Joks mä kaiken kiven käytin? Tää helvetti. Onks tää joku maisemakivi? Entäs tää? Noni. Se onkin sit oikein mukava, kun lähdetään hakemaan puuta. Mä täytyy vähän katsoa tota rantatilannetta, mutta tähän olisi varmaan aika oleellista nyt saada jonkun sortin portti. Niinkö, no ei ehkä välttis tähän, mutta tonne toiselle puolelle, koska se ranta oli ihan siihen. Sitten crafting. Noin, hyvä. Tällä kertaa mä muistin, mitä mä olin tekemässä. Yes. Hyvä minä. Metal ignog puuttuu vielä. Noin sitten. Onks meillä yhtään? Yes, 1. Fucking great. Gate, mä avasin jonkun gatein. Noni, nyt tota, brace yourselves. Nyt meidän täytyy lähteä tonne rannalle. Joo, mä ajattelin, että joku tässä kusee. Mä en ole yhtään laittanut movement speediä, mitä mä yleensä laitan aika äkäiseen, koska tota, Rexit on tuolla. No, ihan snadisti nyt noi logitkin tuossa ärsyttää, mutta olkoon he. Tää täytyy tehdä tosi taktisesti. Ihan täynnä rekseitä ranta. Pääseks mä äkkiä juomaan? Tossa on noita riverrokseja, missä on metallia. Meidän sit tota, sit jos mä tänne kuolen Rexin suuhun, niin niitä kamoja ei varmaan ihan helposti saa, koska se Rexihän jää jumalauta päivystymään siihen. Tästä tosta vähän kasi noin. No, tulee sieltä vähän metallia. Tässä pikkasen tätsii. Sitten mahdollisimman nopeasti joku lentäjä alle, niin pääsee vähän turvallisemmin menemään täällä tutkimaan ympäristöä. Ei noin saa nyt riittää hetkeksi. Tokkopa tästä kukaan paha tulee, mutta kyllä tästä joku raptori mun tuurilla vielä juoksee. Ah, tuolla on lokki. Shit. Eiks mä nyt ollu sit ovia siihen? No en mä niitä sitten avannu vai voi Jeesus. Oh Jesus. Hetkonen, mullahan on leveli. Movement speed. Ja taas gates. Noin, yes. Vataan noin kaikki.
Okei, tota... Nyt se ovi... Elikkä sit ihan tommonen saa nyt kelvata. Saanko me tehtyä vielä toinenkin tollanen? Noi. Sitten ootellaan, että craftaa. Levuska menee muun speediin. Ja älä sä saa mitään typeriä ideoita. Okei. Me laitamme sen tähän. Nyt jotenkin fiksusti. Tosta ei tuu ketään. Mut tästä saattaa tulla. Noin. Mä en tiedä, tästäkin saattaa kyllä steppaa joku, että pitäisikö se toinen keitti laittaa tähän viereen. Tekee tonne toiselle puolelle sit uue. Noin. Semiturvallinen asumisjärjestely. Okei. Joo, ei sit nyt varmaan ihan heti ketään tuu. Se on sit varmaan melkein laitettava tänne näille portaille. Koska ei tänne ei tuu mistään muualta ketään. Joten tähän. No se riittääkin, hei. Yes. Siellä joku on tulossa jo. Ei tuu kauaa, kun meitsi pelastaa. Noin, lälläs lää, et pääse tänne. Yes. Tästä on hyvä lähteä. Tommonen. Mitä helvettiä? Onks mä liian pitkällä? Crafting smithy. 3 metal ignot. Meniks mä nyt kaikki puut tuoltakin? Tääs noin. Stoneeko vai? Tässä on nyt vaan paha, et... Ai, on se uusiutunut, jes. Noin, mitäs, onks tää tota maisemakivi? Ei! Kentäs tää? Se on. Joo. Okei, tästä saa vähän puskiin samalla tota... Onks täällä mitään reittiä ylös? Ei. Tässä on hyvä asustella kyllä toistaiseksi. Okei, sit uusi yritys. Yes, ja sit saaks mä... Yes, sit täytyy tota... tehdä noin. Ah, leveli. Se on lisää movement speedia. Kiitos. Sä menet nyt tohon ja sitten sä saat mennä siihen viereen. Noin, katsotaas tota. Saisinko ystävällisesti? Ai, jestäs. Se, okei, no tohon, joo, tota me voidaan odotella, kyllä tää on tärkeämpi. Toi voi mennä tänne. Noin. Tuliks vielä? Yes. Noi kaikki tonne. Nonni. Siitä sitten uuteen aamuun Rexien kanssa. Saadaanko me tehtyä yhtään lisää? Ei. Elikkä spoiled meatsia sitten. Otetaan tota. Sitten
siinä kohta meneekin toi timeri, niin saadaan sitten mätää lihaa. Sitä täytyy kerätä noita narco berries. Ja nyt meillä oli toi, mutta saataisko me tehtyä vielä toi kirve sinne, kun me lähdetään mihinkään. 2 metalli-ignottia. Ja sitten tarvii... personal grave? Anyone? No niin. 8 cementing pastea ja 70 stonea, elikkäs saanko mä... kaitin kerätin fakkista. No, ei se mitään. Nyt täytyy mennä sitten ilman. No can do. Tääkin olisi hirveän hyvä ja toi, mut ei saa vielä. Toi saa craftääntyy ja noi saa mädäntyy. Pula on... Miksi mulla on 2 kirvestä? Huomaaks kukaan? Mulla on 2 kirvestä. Pistetään toi pois. Tränkkei ei saa nyt tosiaan ihan vielä. Ja kun sitä fucking parasaurusta ei saanut, täytyy nyt manuaalisesti sitten varmaan kerää näitä puskia. Tota ei saa. Sä olet... nice! 135. Me ei nyt saada sitä mitenkään nurin, et muuten ihan hyvä. Onko se reksi täällä vielä? Gamma 3. Okei, okay, tuolla on 1 reksi. Onko toi prontto vai kika? Ei, on se prontto, huh. Mä jo ajattelin, että helvetti soiko, että reksit ei jätä rauhaa, niin sit joku kika vielä spoonaa tohon. Huh. Toi on tullut takaisin tohon, hakataas. Pitäis saada lentäjä. Se olisi aika jees, mutta oliks mä oon nyt 3.2 ja... Niin, 3.8. Eli ei paha, ei paha nakki ollenkaan, että kyllä se nyt onnistuu varmasti. Kun saa vaan noit ränkit. Mä en jaksaisi enää mukiloida ketään mailalla, kun ei siitä tule yhtään mitään. Noin. Hän tuli tänne. Noni. Se on kiva, että meillä on kaveri. Okei, tässä menee minuutti. Spark powderit tonne. Taas noi. Nää muut saakin. Älä nyt tule sit siihen tuleen, kun sä sit suutut mulle. Oh god. Oh god. Se näyttää valmiiksi jo vihaselta. Sitten, oho. Mitäs mun piti? Niin mun piti siirtää nää. Nää voi mennä tänne Schmidiin. Siellä niitä tarvitaan enemmän. Noin. Sitten odotellaan, että noi lihat mädäntyy. Kohta tarvii saada lisää ruokaa. Eiku juotavaa, joo. Juotavaa tarvii. Saanko mä nyt muuten tehtyä? Jes, saaks tuommoista vielä? Ei 5 metallignottia. Okei. Toi menee tonne ja sitten... Pistää noin pörisee, sit täytyy lähteä hakemaan juotavaa. Täytyy ottaa varmaan vähän narkotiksi tai noita narkopörisee siinä matkalla. Onks täällä ketään? Samat lokit kuleksi. Tossakin olisi kiva paikka ollut, mutta... Eihän mun tänne pitänyt siis jäädä tietenkään, mutta... Mikä toi on? Kuka toi on? Okei, ei huomaa. Hyvä. Vähän liian lähellä. Ja nyt tuo lokki bongas meitsin.
Niin mikä tää on? Hei! Täällähän olisi oma tämmönen pikkujonkka. Vähän kammaa, niin näkee. Tota, mitä tuo vedes on? Siis onks tää joku luola? Tää saattaa olla joku luola. Mä kakkasin sinne. Siitä saitte. Tänne ei tulis kyllä kukaan. Pistäs tohon vaan tota. Tohon vaan portti. Siellä meni Pego aina much appreciated. Se reksi menee tuolla. Katsotaan, jos me saatais vähän keräytyä tässä. Ilman, että kukaan bongaa meidät. Otan nyt muuten tota paremmalla hakulla tätä metallia. Meidän alkupeissi on nyt siinä mielessä tosiaan hankala, että vettä ei saa niin helposti. Se on aika oleellinen osa kuitenkin. No, jos siinä hetken pärjäisi, niin... Ovi auki. Ovi kiinni. No niin, nyt on meitsillä tränkit. Ja tässä hieman huolestuneesti kuuntelen, kun... tumina käy. Kunhan nyt ei löytäisi itsensä tänne, niin... Kaik hyvin. Otas tota. Tollanen. Ja sit tosta puuttuu vielä kaksi. Nyt on taas vähän edistystä tapahtunut. Otas sitten. Leveli menee. Kyllä se tässä tapauksessa menee tohon movement speediin ihan 6-0. Pääsee juokseen noit saakelireksseivässä vähän paremmin karkuun. Niitä nyt pörräilee tässä ympäristössä naapureina meillä. Okei, mä veikkaan, että toi riittää nyt toistaiseksi. Mä pistäisin sen melkein tähän. Eli tavalliset nuolet. Noin. Trank arrowt, normi arrowt, metallityöpalut. Ja mä en nyt tiedä oikein, että ei tässä kannata kauhean pitkälle kyllä nyt pötkiä, mutta. Katsotaan paljon se nyt oli, eli 37 ja... Niin, eli seuraavasta level upista tulee. Terrandon Shadowlla, joten. Kyllä nyt oikeastaan kannattaa sellaista katsoa, koska se olisi kaikista järkevin tässä vaiheessa. Sitten ei muuta kuin se yksi leveli, niin... Voi helvetti! Mitä helvettiä? Yksi leveli, niin tota... Älä lakaa nyt! Herra Jumala, mikä kohta! Okei, Brontto tappelee nyt jonkun kanssa. Onko se reksi? Okei, kaikki nyt tsempataan Bronttoa. Ja missä kaikki lentoliskot on?